Ja ensinnäkin mä teen tän meidän kuistilla, joten älkää ihmetelkö, jos täältä kuuluu pikkuisen ääni. Ja mun olisi pitänyt tehdä tämä video vähän aikaisemmin, mutta sitten se on jäänyt vähän puolitiehen. Joo, mutta siis ne on niin. Nyt mä voisin oikeasti alkaa näytellä niitä mun seisovia kissoja, joita ei ole nyt mitenkään olla hirveitä, mutta on niitä 9 kappaletta kerääntynyt. Elipäs, aloitetaan. Ekana ois tällainen joulukalenterista tullut ihana seisova kissa. Ja siis tää on tosi söpölutunen. Mut mä en oikein osaa sanoa tästä mitään muuta. Mut vaan tokana ois tällainen todella ihana seisova kissa. Ja tää on aika vanha, koska tää on sininen magneetti. Tää on mun ainut seisova kissa, jolla on sininen magneetti. Mutta niin. Ihana. Tää kyllä on. Tää on vaan niin söpö. Ja sitten kolmantena ois tällainen todella ihana. Mä oikeesti rakastan tätä. Tää on vaan niin söpö. Ja kattokaa nyt tätä. Tuolla on ihanat safiirit tai mitkä ne on. No timantit silmissä. Ja ihana. Tosi lutuinen. Ja neljäntenä ois tällainen ihana seisova kissa. Aivan ihana. Ihan hirveen ihana. Niin, siis täällä on ihanat silmät, tollaset. Ja sitten niin. Tää värit sopii tähän petsiin mun mielestä mainiosti. En mä oikein kattais muuta sanottavaa. Mut todella söpö. Ja tää on sitten 5. Tämä. Ihana. Todella söpö. Ja lutunen. Ja ihanat silmät. Ja niin. Ei nyt. En mä oikein kekkaa mitään muuta sanottavaa. No niin, nyt tulee mun suosikki kaikista näistä. Eli tämä. Ja siis tää on oikein ihana. Mä vaan oikeesti rakastan tätä. Tää on mun suosikki ja söpö. Ja ihanat silmät. En mä oikein muuta keksi tästä. Mut oikeesti. Tää on niin ihanaa. Joo, sitten mikä numero tämä on? 7. Tää on oikein ihana. Ja siis todella ihana vaan. Mutta mä en vaan hirveästi tykkää, kun tää on nää viikset ja sit toi meidän kaulapanta tai mikä noi on. Mutta muuten tää on todella ihana. Ja nyt tämä toisiksi viimeinen petsi. Eli tämä. Ja siis tää on vaan todella ihana. Tällainen söpö. Joo, en mä oikein keikkaa tästä mitään. Mutta täällä on todella söpöt silmät. Ja sitten vielä tämä vika. Elipä tämä. Tää on vaan niin ihana. Joo, mä sanon kyllä kaikista, että nää on niin ihania, kun nää kaikki on ihan oikeesti vaan niin ihania, koska mä rakastan seisovia kissoja. Ja siis mä en oikein keksi muuta sanottavaa tästä, kun että on todella ihana. Ja silleen. Ja siis tässä on nämä mun seisovat kissat. Elikpä nämä kaikki. Ja siis seuraavaksi varmaankin joku. En mä oikein varma, kun mulla ei oo. Okei, ehkä glitterpetsit. Joo, varmaankin mun kaikki glitterpetsit. Tai no sparklepetsit tai no ihan sama glitter kautta sparklepetsit. Mutta moi moi. Ja siis tässä on mun seisovat kissat. Ja ois kiva, jos te tykkäisitte ja kommentoisitte mielipiteenne. Moi moi!